Päivää motherfucking motherfucker. En huomannut, että olitte siinä. Raikasta päivää vai kuinka? Onks nyt kesä vai talvi? Lasse! Kerro! Onks nyt kesä vai talvi? Ei ainakaan torstai. Voi vitu! Lasse! Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen. Raikasta. Vittu! Ja yksi erityinen vittu, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi saavuttaa vittu! Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään patukka risaiseksi. Mä lähden. Hyvinkään Lidl. Ja ostan sieltä Mars 9. Not 6, but 9. But not 9. But 6. 9. But not 6. 9. But 6. Pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 92 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Mun pää. Kikkeli. 2 kappaletta kana. 2 nuudeleita. Maku. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö? Poippia. Löytyikö? Marssiäätelö. Patukoita. Kyseessä on älyllinen shakkimatti. No vittu, ei! Saatana, perkele! Saatana! Kaksi metriä! Ajoin! Ja! Mä en saanut seksi! Onks enää mitään järkeä missään? Raiskata! Vitu! Vittu!